Tiedätkö, kun sulla on kotieläinpiha ja sä haluaisit, että sinne on kaikilla mahdollisuus tulla. Mutta semmosia ihmisiä on, ketkä ei itse pääse sinne sun kotieläinpihalle. Me lähdetään Jalmarin kanssa. Me lähdetään Jalmarin kanssa tervehtimään niitä ihmisiä, ketkä ei välttämättä pääse meidän kotieläinpihalle. Me lähdettiin käymään Kainulan naapurissa Harjukodin yhteisöllisen asumisen yksikössä. Ensimmäisenä Jalmari tervehti hoitajia ja sen jälkeen paineli hoitajien kahvihuoneeseen. Sitten lähdettiin tervehtimään itse asukkaita.